lapsi. Sitten jos se syö vaaleita, tulee vaalea lapsi. Ja jos se syö juustoa, sitten tulee keltainen. Hei kamulikömmylit, kun me kävellään hidastetusti tätä kameraa kohti, niin tuleeko teille jotain mieleen tästä? Mulle ainakin tulee Dressman mainos, eli musiikkia kehiin. Farkut. 59,90. Mistä ei oo ikinä hiljaa? Ettekö te kyrväisyllä tajua, että nyt on vasta marraskuu? Voi perkele. Ulkovalot voin pihan omenapuhi ostaa ja kynttilöitä polttaa, mutta mitään vitun joululauluja vielä kuuntele perkele. Anteeksi, tässä on nyt joku väärinkäsitys. En minä ole Nalle Puh. Haluan vaan maistaa Kyllä minä Nallepuhin tunnistan, hän varasti tämän kaupan! Siis hunajaa haluaisin maistaa. Nallepuh on narkkari, joka vei minun hunajani! Tahdon mä kertoa teille jotakin. No, mitä sä tahdot kertoa? Mulla on todella vakava tauti. Mikä tauti mahtaa kyseessä olla? Mikkihiirisyndrooma, mä kuulostan mikkihiireltä. Saatana. Vittu vaan ihan kärsissä, vittu. Vittu, älä heilua sillä korjakuveen, saatana, pääse edes tänne, saatana, ämmä, vittu. Helvetti. Mulla on teko tissit, nää ei oo siis aitoja. Ja perukki on punanaamiosta. Yritin mä leikkiä ottaa Barbieta, kunnes tajusin hitto, se oli täysin turhaa. Ja nyt mä oon ihan rahaton. Poissa onneni on. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, pääsemme näkemään, mitä penkkiurheilu muuttuu moneksi eri urheilulajiksi sekunneissa. Aluksi meillä on vähän kuulantyöntöä, sitten on jalkapalloa, jonkin sortin painia ja nyt se on vaan pahoinpitelyä. Mä vaan soitan tätä pianoa, uskokaa tai älkää soita maailman loppuun. Koulu ja työt ei kiinnosta, mä mieluummin näpytelen tällä soittimella. Onneksi tukea saa Kelasta. Hiiret! Varmaan joutuukin tämmöisiin loukkuihin, mutta mä painin ihan eri sarjassa, nimittäin mä oon rotta. Isä Jarmo on taas puussa. Joka hän taas on pukeutunut kissaksi. No niin. Joppa. Jarmo perkule, tuo kissapuku ei hämää ketään. Maksa jo ne velat! Pippeli hyppeli pitkin siltaa, toivotteli pillulle hyvää iltaa. Katsoi taivaan tähtiä, tahtoi naimaan lähtiä. Katsoi rahaa pussia, ei ollut varahdussia. Häh? Joo, check it check. Rannalla hyppeli, tällainen pippeli. Aloilla hillu, karvaton pillu. Minä olen Petteri Saukko ja tervetuloa ASMR-videon pariin. Tänään mä vedän salaattia naamaa vähän. Saatte kuunnella ääniä. No niin, tästä vittu lähtee vittu hepä, ui vittu! Kuis hurisee. Väiski Vemmelsääri opettaa teet vähän tanssimaan.